käsityksen mukaan nämä, mitä koskee niin kuin uudistuksia ja muutoksia, mitä on tullut rokotuspuoleen, niin ne on käsitelty periaatteessa eilen, että tämä on nyt sitten se toinen puoli mitä uudistuksia on tullut. Ja tosiaan lakihan tuli voimaan 1.3. ja tosiaan vajaan 2 viikon sisään tuli sitten nämä täydentävät asetukset. Ja tosiaan tässä mä käyn läpi lähinnä näitä, mitä koskee hoitoon liittyviin infektioihin tulleita muutoksia ja sitten näitä terveystarkastusasioita. Mutta se, mitä tulee noihin rokotuksiin, niin sitä puolta en. Mä oletan, että se on tosiaan eilen käyty läpi. No sitten tosiaan tässä, jos ajatellaan tätä tartuntatautien niin kuin torjunnan organisaatiota Suomessa, niin tosiaan nämä toimivaltavelvoitteet, niin näissä ei ole tapahtunut mitään merkittäviä muutoksia. Tässä on nyt lähinnä tätä tehtäväjakoa, niin sitä on selkeytetty lähinnä tosiaan niin kuin näitä ilmaisuja terävöitetty. Et meillähän on tämä valtakunnallinen taso, alueellinen taso ja paikallinen taso ja tosiaan, jos ajatellaan näitä, meillä on tartuntatautien neuvottelukuntaa ja sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin mitä sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin THL tekee ja ministeriö tekee sitten tosiaan alueellisella tasolla tällä hetkellä, mitä sairaanhoitopiireille kuuluu erikoissairaanhoidolle ja mitä sitten tosiaan tuolla kuntapuolella tapahtuu, niin näitä on nyt tosiaan niin kuin sanottu, niin vähän terävetetty, mutta ei mitään radikaaleja muutoksia näissä tällä alueella. No sitten kun mennään tartuntatautien ilmoittamiseen, niin tosiaan tämä nimikkeistö muuttunut, eli tämä ilmoitettava tartuntatauti on nykyään korvattu valvottava tartuntatauti nimikkeellä, mutta todella niin kuin sanottu, niin miten nämä jaetaan sitten yleisvaaralliseen ja valvottaviin nämä tartuntataudit, niin siinä ei ole tapahtunut mitään muutosta. Ja uutta on se, että hepatiitti E ja tuhkarokko luokitellaan yleisvaarallisiksi. Ja sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin tuossa jos katsotaan tuota kuvaa, niin nämä muutokset on tuolla korostettuna. Siinä on tullut pieniä tarkennuksia noihin erityyppisiin influenssoihin, noihin lähinnä lintuinfluenssoihin ja samoin tuon Ebolan osalta. Verenvuotokuumeet on ollut siellä aiemminkin, mutta nyt nämä tautinimet on sinne tavallaan tuotu esille ja SARSin rinnalle tuotu myös MERS ja sitten tuolla on sitten valvottavissa tuo Grolflik-Jakobin tauti epäily myös ilmoitettavana ja tuotu kuvaan toi pneumokokki, kun se on tämmöinen rokotettava tauti, mutta niin kuin sanottu, niin vaikka toi lista on pitkä noiden valvottavien osalta, niin tosiaan kaikki valvottavat ei ole lääkärin ilmoitettavia, eli tuolla tosiaan niin kuin noi kursiivilla niin kuin merkityt on niitä tauteja, joita tosiaan niin kuin sanottu, niin ei tarvitse lääkärin ilmoittaa, mutta kaikki yleisvaaralliset on lääkärin ilmoitettavia. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin tällä hetkellähän tämä tapahtuu sähköisesti, tämä lääkärinkin lääkärin ilmoitukset verkkopohjaisesti. Sitten epidemian selvittämiseen on saatu tämmöisiä uusia tiedonsaantivaltuuksia. No tämä tosiaan niin kuin sanottu, niin jo tuossa mun edellisessä esityksessä kerron, että kunnan tartuntataudista vastaava lääkärihan vastaa sit näistä paikallisista epidemiaselvityksistä ja tartunnan jäljityksestä. Ja sairaanhoitopiirin tartuntataudista vastaavalla lääkärillä on tämmöinen ohjaava rooli omalla alueellaan näissä vastaavissa tehtävissä. Ja tosiaan niin kun osallistuu, jos se epidemia ulottuu useamman kunnan alueelle ja THL tulee kuvaan mukaan. Sitten kun on tosiaan niin kun sanottu, niin kyse hyvin laajasta epidemiasta tai vakavasta, niin meillä on sitten tämmöinen ohjaava ja tukeva rooli sitten epidemian selvityksissä. Ja tosiaan nämä tiedonsaantivaltuudet, miten ne on laajentunut, niin se tarkoittaa lähinnä sitä, että sekä sairaanhoitopiiri THL että sosiaaliministeriö niin voi paremmin saada tavallaan niin kuin tietoja ja korvauksetta, eli niistä ei jouduta maksamaan. Ja tosiaan, niin kuin sanottu, niin voi olla eri alueen lääkintä, sosiaali, eläinlääkintä, elintarvikeviranomaisesta kyse tai laboratorioista tai sitten ihan yksityisestä sosiaali- tai terveydenhuollon toimintayksiköistä, eli tavallaan, tai ihan ammattiharjoittajistakin, niin periaatteessa epidemiatilanteessa saadaan korvauksetta tietoja ja tosiaan, niin kuin sanottu, niin viiveettä. Ja voi olla kyse tosiaan matkanjärjestäjienkin tai hotellien tiedoista, ilma-aluksen tiedoista. Ja että tässä on niin kuin tavallaan
pyritään nopeuttamaan epidemiaselvityksiä, ettei tule viiveitä. No sitten hoitoon liittyvien infektion alueelle. Tässä nyt tosiaan se uutta on se, että ei puhuta sairaalainfektioista, vaan puhutaan hoitoon liittyvistä infektioista. Ja terveydenhuollon rinnalle on tullut tämä sosiaalihuolto. Se on se niin kuin merkittävin muutos, mitä on tapahtunut. Ja tosiaan aikaisemmin ei ole tätä itse niin kuin toimintayksikköä mainittu. Eli nyt tosiaan, niin kuin sanottu, niin ihan mainitaan tavallaan, että toimintayksikön johtajalla on tosiaan niin kuin vastuu, että nämä asiat on kunnossa, huolehditaan asiakkaiden ja henkilökunnan tosiaan suojauksesta ja sijoittelemisesta. Ja ihan kiinnitetään huomiota mikrobilääkkeiden käyttöön. Ja sitten vielä sekin, että tämä tehdään niin kuin yhteistyössä ja linjassa, mitä tapahtuu sitten sairaanhoitopiiri tai tuleva maakuntatasolla ja mitä tehdään sitten tosiaan valtakunnallisesti, että pystytään sitten vaan tekemään yhteistyötä. No sitten tosiaan tämä laki mahdollistaa tosiaan THL:lle pitää tämmöistä valtakunnallista rekisteriä. Tämä Sirostahan puhuttiin jo aiemmin. Sehän on ollut tutkimusrekisteri ja toiminta on ollut täysin vapaaehtoista. Eli nyt tosiaan me saatiin tämä rekisterioikeus, mutta tämä rekisterinpito-oikeus on myös sairaanhoitopiireillä omalla alueellaan. Ja sitten vielä tosiaan niin kuin sanottu, niin asetuksessa tosiaan niin kuin mainitaan, että tosiaan näin toimintayksiköiden pitää säännöllisesti antaa tietoa sekä sairaanhoitopiirille että THL:lle. Ja, eli tämä nyt tarkoittaa tosiaan, niin kuin sanottu, niin me voidaan tehdä erilaisia kyselyjä tai sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin erilaisia kartoituksia, joihin sitten tosiaan näiden toimintayksiköiden niin kuin pitää osallistua. Ja sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin mitä tämä tosiaan niin kuin sanottu, niin ja myös sitten erikoissairaanhoidon toimintayksiköiden sitten osallistua valtakunnalliseen seurantatoimintaan siinä muodossa, kun se nyt sitten heille toimintaansa on niin kuin puolestaan on sopivaa. Sitten uutena asiana tässä on tuotu esille, eli että jos puhutaan näistä terveyden ja sosiaalihuollon toimintayksiköissä, niin ne on myös sitten velvollisia antamaan tietoa, jos heillä on jotain harvinaisempaa tai vakavampaa ongelmaa tai tämmöisiä erityisen resistenttejä mikrobeja jo siinä vaiheessa, kun näitä ongelmia niin kuin epäillään tai kun tämmöinen on varmistunut. Eli tämmöistähän meillä ei aikaisemmin ole ollut ja tässä nyt tavallaan mietitään paraikaa, että minkälainen lista sitten laitetaan näitä ilmoitettavia asioita tänne tähän systeemiin, mutta ajatuksena nyt tässä on lähinnä se, että jos puhutaan erityisesti näistä sosiaalipuolen toimintayksiköistä, hyvin vähän on tätä infektio-osaamista siellä ja tällä, että he näistä ongelmistaan niin kuin ilmoittaisi sairaanhoitopiiri ja THL, niin tällä taataisi, että tavallaan niin kuin nämä torjuntatoimet käynnistyisi niin kuin mahdollisimman nopeasti ja tosiaan niin kuin sanottu, niin saataisiin sitten asiantuntija-apua, jos tarve vaatii. Mutta tämä on vasta suunnitteluvaiheessa. Paljonhan tähän toimintaa tapahtuu jo nykyisellään, mutta niin kuin sanottu, niin tässä tulisi enemmän niin kuin tämmöistä virallisempaa. Siitä on kyse. No sitten, mitä eristämisen ja karanteenin säännökset, niin nämä on niin kuin samat kuin aikaisemmin, mutta tämä muutos on tapahtunut siinä, johon mä viittasin taas edellisessäkin esityksessä. Eli tässä ei ole nyt enää tätä terveyslautakunnan päätöstä. Eli tämä tapahtuu nyt sitten, nämä päätökset, niin tarvitaan vastaavan lääkärin toimesta joko kunnan tai sairaanhoitopiirin. Että se on se oikeastaan se merkittävä uudistus. Ja sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin jos on jotain kiireellisiä tilanteita, niin tämmöiseksi lyhyeksi 3 päiväksi voi tehdä sitten joku muukin lääkäri. Sitten nämä ansionmenetykset, jos joudutaan tosiaan, niin kuin sanottu, niin pidättämään pois töistä, niin tässä on vastaava asia, että jos joudutaan niin kuin pidättämään pois töistä, niin tosiaan niin kuin nämäkin päätökset, niin tämä on tosiaan kunnan tai sairaanhoitopiirin vastaavien lääkäreiden takana. Ja tähän tartuntatautipäivärahaan mä lyhyesti viittasinkin aikaisemmin, eli senkin tosiaan niin kuin sanottu, niin tekee sen anomuksen Kelalle tartuntataudista vastaava lääkäri, se pitää käydä ilmi siitä Kelan A-todistuksesta, eli tämä on niin kuin yksinkertaisempi, mutta
tosiaan niin kuin sanottu, niin tämä päätös pitäisi sitten arkistoida kuitenkin kyseisen kunnan käytäntöjen mukaisesti, koska aikaisemminhan, kun tämä oli terveyslautakunnalla, niin se tuli tavallaan kirjattua sinne terveyslautakunnan päätöksiin nämä työstä pidättämiset. Koska niin kuin sanottu, niin oli se sitten eristäminen, karanteeni tai työstä pidättäminen, nämä on tämmöisiä päätöksiä, joista sitten tämä kyseinen henkilö voi valittaa. Eli sen takia nämä tavallaan pitäisi kuitenkin niin kuin kirjata, eikä tosiaan tämä A-todistus ei siihen niin kuin riitä. Että tätä me on koitettu tuossa meidän infektiouutisissa ja meidän verkkosivulla tuoda esille, miten tämä käytännössä nyt tällä hetkellä sit tapahtuu, mutta lisää infoa tästä on myös Kelan sivuilla. Sitten näihin terveystarkastuksiin ja tosiaan työssä poissaolosta päättämiseen. Sekä tästä tuberkuloisesta että salmonellasta, niin nämä tämmöiset tekniset ohjeet, nämä ei ole vielä valmiina, ne on paraikaa työn alla. Mutta tosiaan niin kuin sanottu, niin työnantaja on tosiaan vaadittava työntekijältä tämmöinen luotettava selvitys siitä, että ei sairasta hengitystieelinten tuberkuloosia, jos sitä on niin kuin vahva syy epäillä. Eli tähän tulee tavallaan, tämä koskee sekä niin kuin työntekijöitä että opiskelijoita ja harjoittelijoita, ja tosiaan niin kuin sanottu, niin jos he on oleskellut maassa, jossa tuberkuloosi on yleinen joko pitkään tai toistetusti, ja tämähän tapahtuu tosiaan niin kuin sanottu, niin työhöntulotarkastuksessa, haastattelulla ja röntgenkuvalla, mutta todella niin kuin sanottu, niin nämä tarkemmat ohjeistukset on tästä tulossa, ja ihan samalla lailla salmonellan kohdalla, että meillähän on tiettyjä työtehtäviä jossa jotka liittyy elintarvikkeisiin tai sit maidontuotantotiloille, joissa tosiaan niin kuin sanottu, niin tosiaan vaaditaan tätä salmonella tarkastusta, mutta tähän on tosiaan niin kuin sanottu, tulossa muutoksia, eli tässä vaaditaan todella niin kuin sanottu, niin selvitys ennen kuin näihin tehtäviin ryhtyy, mutta niin kuin sanottu, niin kun työssä aikana on perusteltu syy epäillä, että olisi kantaja, ja nyt tosiaan jatkossa tässä tullaan enemmän niin kuin kiinnittämään huomiota siihen, että on ollut matkalla ja on ollut oireisia infektioita, että tämmöistä niin kuin, tähän tulee niin kuin kevennystä näin tähän salmonella-tarkastustilanteeseen, mutta tämä ohjeistus ei ole vielä valmis, mutta että ja samoin kuin periaatteessa sekä tuberkuloisen että salmonellan osalta, niin se, että nämä kustannusasiat, molemmathan on periaatteessa yleisvaarallisia tauteja, ja tosiaan yleensä nämä kustannukset yleisvaarallisissa kuuluu niin kuin kunnalle, ja tämä, että maksaako ne tosiaan niin kuin työnantaja vai kunta, niin tämä on nyt sitten keskustelun alla, ja tähän tulee tosiaan myöhemmin vastauksia. Sitä on meiltä jo tähän mennessä aika monasti kysytty, ja siihen ei ole pystytty antamaan vastausta. No tuossa on vielä siitä työstä pidättämisestä, että todella niin kuin sanottu, niin aiemmin nämä tehtiin tosiaan terveyslautakunnan toimesta, mutta todella niin kuin sanottu, niin nyt se on tartuntataudista vastaava lääkäri, eli tässä ei ehkä sitten enempää uutta. No tämä kerroin jo aikaisemmassakin esityksessä, että ei tarvitse välttämättä olla yleisvaarallinen tauti, kun pidätetään töistä, koska niin kuin sanottu, niin aikaisemmin näitä oireettomia kantajia, jotka ei ollut sairaita, joudut laittamaan sairaslomalle. Eli tosiaan, niin kuin sanottu, ei ole välttämättä kyse MRSA-epidemiasta, eli näistä resistenteistä pöistä. Meillähän voi olla A-ryhmän streptokokkiepidemia, esimerkiksi vastasyntyneen osastolla, jossa sitten tosiaan epäillään työntekijää ja kantajaksi, joka on täysin oireeton, niin tämmöisessä tilanteessa voidaan käyttää tätä mahdollisuutta, eli oireeton ihminen niin kuin pidättää töistä sen kantajuuden hoidon, eradikaatiohoidon ajaksi tätä kautta, eli ei tarvitse käyttää sitä sairaslomaa, koska sitten taas tässähän saadaan niin kuin täyskorvaus siltä ajalta, kun työstä pidätetään toisin kuin sairaslomalla, niin sehän on vähän pienempi. Et siinä on tämmöinen käytännön ero niissä kustannuksissa. No sitten uutta tartuntatautilaissa on, että THL voi ylläpitää tämmöistä otokseen perustuvaa henkilörekisteriä, ja tämä on vähän mielenkiintoinen tämä termi, varmaan kerättää vähän kysymyksiä, mutta tämä on yksi esimerkki, nyt on esimerkiksi tämä meidän influenssaseuranta, jota paraikaa niin kuin tehdään influenssakauden aikana. Näytteitähän otetaan varuskunnissa ja muutamilla terveysasemilla,
siellä on myös yksityisen puolen lääkäriasemia muutama ja sitten meillä on teho-osastoja. Eli näissä sitten tosiaan potilaan suostumuksella voidaan ottaa tämmöisiä seurantanäytteitä ja sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin pitää näistä rekisteriä, että siihen tällä viitataan, mutta vastaavia otokseen perustuvia seurantajärjestelmiä voidaan tehdä sitten tosiaan tämän nojalla myös sukupuolitautien osalta ja sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin näytteitähän otetaan myös näissä matalan kynnyksen, miskä niitä nyt sitten kutsutaankaan, pisteet, niin. Ja todella niin kuin sanottu, niin tämä pykälät mahdollistaa näiden seurantajärjestelmien niin kuin pyörittämisen. Nämä on tosiaan aikaisemmin toiminut ihan tämmöisellä tutkimusluvilla, eli nyt meidän ei tarvitse periaatteessa enää joka vuosi hakea näihin seurantasysteemiin lupia, että näissä on niin kuin lakipohja, mutta todella niin kuin sanottu, niin tämä edellyttää tosiaan henkilön suostumusta. Tehohoitoyksikössä, jos ei pystytä kysymään sitä suostumusta, se voidaan kysyä sitten jälkikäteen, jos se on sitten mahdollista. Sitten nämä tapauskohtaiset rekisterit, tässäkin on tämmöinen mielenkiintoinen termi, mutta sillä tarkoitetaan sitä, että THL tai sairaanhoitopiirit kunnat voi sitten tosiaan tämmöisessä epidemiaselvitystilanteessa pitää sitten näistä altistuneista rekisteriä esimerkiksi tuberkuloositapauksista, kun niitähän nyt sitten tosiaan etsitään, ketkä on altistunut näille tartuttaville henkilöille ja sitten niitä sitten seurataan tietty aika, sairastuuko he vai ei, niin näistä on niin kuin lupa pitää tämmöisiä tilapäisiä henkilörekistereitä. Ja THL:n asiantuntijalaboratoriot, tämmöisenä kansallisena asiantuntijalaboratorioina, tätä ehkä ihan tässä samassa muodossa aikaisemmin on mainittu, ja sitten tosiaan tässä on sitten myös säädöksiä, jotka koskee tätä laboratorion toimilupatoimintaa. Mä ehkä täällä sitten Jari tai Laura voi mulle sitten tarkentaa ihan tarkemmin, että mitä tässä on merkittävää sitten labran näkökulmasta tapahtunut ihan tässä lopuksi. Ja ehkä tässä nyt isoin asia on kuitenkin se, mitä tähän liittyy tähän hoitoon liittyviin infektioihin, tähän sosiaalipuolen mukaan tuloon. Ja todella niin kuin sanottu, nyt mainitaan yksikön johtaja ja johtajan pitää seurata ja käyttää apuna asiantuntijoita. Ja tämä on varmaan se merkittävin niin kuin muutos ja haaste, mikä tässä uudessa laissa on niin kuin mikrobilääkeresistenssin kannalta. Ja tosiaan tämä rekisterinpito-oikeus, joka tosiaan koskee THL ja sairaanhoitopiirejä. Ja samoin tämä, että meillä on tulossa tämmöinen uusi epidemiailmoitusjärjestelmä. Mutta mitä se tulee pitää sisällään, se tullaan yhteistyössä sairaanhoitopiirin kanssa tätä tullaan miettimään. Mutta niin kuin sanottu, niin ilmoitusvelvollisuus ei tule vaan THL, vaan myös tosiaan niin kuin sanottu, niin alueelliselle tasolle. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin tarkoitus ei luoda itse tarkoitus luoda rekisteriä ja ilmoittamista, vaan se, että tosiaan niin kuin sanottu, niin asiantuntija-apu saadaan niin kuin pikaisesti, jos sitä on tarvis, niin paikan päälle sellaisiin yksiköihin, joissa ei välttämättä ole tätä osaamista tällä alueella. Ja sitten on tosiaan näitä velvoitteita osallistua näihin kansallisiin kartoituksiin ja kyselyihin ja jatkuvaan seurantaan. Tämä on ihan ennallaan tämä kantajuusrekisteri, niin kuin tässä aikaisemmin jo viitattiin, ja uutena, kun toi Jarikin näytti tämän, että tosiaan niin kuin sanottu, niin näitä herkkyysmäärityksiä myös ilmoitetaan tartuntatautirekisteriin tai Firen puitteissa kerätään. Ja mitä tämä nyt sitten käytännössä tarkoittaa, eli mä itse olen mieltänyt, että jos ajatellaan niin kuin erikoissairaanhoitoa, niin meillä tosiaan varmasti tehdään vuosittain tämmöisiä kyselyjä, minkälaisia resursseja ja minkälaista toimintaa näissä erikoissairaan toimintayksiköissä, akuuttisairaaloissa tavallaan tehdään. Ja tämä voi koskea esimerkiksi influenssarokotekattavuutta, käsihuhdekulutusta, käsihygienian observaatiota, hygieniahoitajien määrää. Tämän tyyppisiä asioita, mitä me on aikaisemmin tässä silloin tällöin kyselty viimeksi 2015 vuoden 2014 tiedolla. Tämä on varmaan yksi asia, mikä meillä tulee tavallaan tapahtumaan. Ja sitten tosiaan näitä prevalenssitutkimuksia. En usko, että me sen useammin kuin 5 vuoden välein näitä tullaan tekemään. Mutta tässä on nyt sitten
lakiasetus taustalla sitten tämän osallistumisen suhteen, mutta ilman sitäkin niin Suomessa on ollut aika hieno osallistuminen, jos mä muihin pohjoismaihin vertaan, että siellä on tosiaan ollut vain muutamia sairaaloita. Ja jos mä ajatellaan periaatteessa nyt, mitä oli tämä viimeisinkin, missä meillä oli yli 50 sairaalaa mukana, niin mä oon kuullut, että välttämättä Pohjoismaat ei niin kuin osallistu ollenkaan. Tämmöistäkin on jopa Tanska ja Ruotsi niin kuin esittänyt. Et siinä mielessä, niin kuin sanottu, niin tämä ei varmaan sit tuo niin hirveän isoa muutosta tähän nykytoimintaan. Ja tosiaan Sirossahan on ollut mukana tosiaan 15-20 sairaalaa, ja voi olla nyt sit tulee muutamia sairaaloita enemmän, mutta mä uskon, että nämä seurantaosiot, mitä me tällä hetkellä pyöritetään, niin alkuun ainakin jatkuu samanlaisena. Sitten jos siihen halutaan jotain lisäyksiä ja muutoksia, niin niitä sitten yhdessä kehitetään. Mutta tämä on haaste, tämä pitkäaikaishoito, koska siellä nyt tämmöistä jatkuvaa seurantaa on mahdoton kuvitella tehtävän, mutta varmaan tämmöisiä prevalenssia silloin tällöin varmasti olisi syytä tehdä. Meillä on tämmöinen RAI-laitosten tiedonkeruusysteemi, jossa tosiaan, joka mahdollistaa mikrobilääketietojen keruun ja infektiotietojen keruun 2 kertaa vuodessa, mutta näitä ei ole sitten tosiaan näitä RAIhin osallistuvia laitoksia joka sairaanhoitopiirissä. Mutta nythän tehdään tosiaan, Emmikin viittasi tähän prevalenssi tutkimukseen, joka tehdään vuoden lopulla, mutta niin näitä tapahtuu sitten harvakseltaan, että mitä sitten maakunta- ja sairaanhoitopiirit sitten tekee, niin se jää nähtäväksi. Tässä on varmasti tosiaan aika paljon miettimistä. Ja tosiaan tämä on aika kattava tämä RAI-järjestelmä kaiken kaiken. Meillä on monta sairaanhoitopiiriä, joissa kaikki ikääntyvien palveluita tarvitsevat yksiköt on tässä systeemissä mukana, mutta on joitain sairaanhoitopiiriä, joissa yksikään toimintayksikkö ei ole mukana. Et se on aika vaihteleva ja todella niin kuin sanottu, niin heillä on tämmöisiä laatumittareita ja nykyinen mittari on muun muassa näiden asiakkaiden influenssarokotuskattavuus, joka on nyt yllättävän korkea, mutta ei ole henkilökunnan influenssarokotuskattavuutta vielä siellä laatumittarina, mutta asiakkaiden kylläkin. Ja me on mietitty, että tämmöisiä uusia mittareita voisi olla tämä mikrobilääkekäyttöprosentti, että kuinka monella on menossa tai kuinka monella on metenamiinikäyttö päällä, jonka käytön voisi tosiaan vähän kyseenalaistaa, että onko se ihan tarpeen aine ja sitten tosiaan minkä verran on virtsatieinfektioita, että näistä me paraikaa keskustellaan, että mitä uusia sinne tavallaan saataisiin, mutta tämä pulmaa varmaan nämä paikat, joissa tätä RAI-järjestelmää ei ole, mutta toisaalta taas jos me tehdään se HALT-3 nyt syksyllä, niin siinä varmasti saa jotain ajatuksia, ideoita sitten sairaanhoitopiirit, mitä ne voisivat tavallaan määräväliajoin sitten itse tehdä. Ja mä lopetan tähän. Että onko kysymyksiä? Näitä tekstejä löytyy meidän verkkosivuilla tästä, mitä muutoksia lakiin on tullut, ja tosiaan niitä pyritään sitä mukaan, kun tätä ohjeistusta tavallaan tulee, mä viittasin tähän tuberkuloosiin ja salmonellaan, niin niitä sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin pikkuhiljaa tehdään. Ja infektiouutisissa sitten aina mainostetaan, jos jotain uutta tavaraa on tullut sinne verkkosivuille. Me ollaan aika hyvin aikataulussa, eli ei muuta kuin kiitoksia tosiaan paikalla olijoille ja myös sitten tosiaan siellä vetänä seuraaville. Ja sitten tarvittaessa, jos jotain kysymyksiä tulee, niin palataan asiaan. Kiitos.